Hei, minun nimeni on Terhi. Toimin ura- ja hyvinvointivalmentajana Sata Innovations Oy:lle. Minulla on kattava koulutus valmentajan rooliin. On ensinnäkin opettajapätevyys, on kokemusta aikuiskoulutuksesta, on uravalmentajan pätevyys sekä regressio-ohjaajan ja energiahoitajan koulutus. Olen elämäni aikana saanut opettaa, kouluttaa, valmentaa ja mentoroida monia eri ikäisiä ja eri taustoista ja kieliryhmistä tulevia ihmisiä. Miksi pidän juuri valmentajan työstä niin paljon? Minun mielestäni ja oman kokemukseni perusteella valmentajan työ auttaa mahdollisuuden auttaa ihmisiä yksilöidysti monella eri tavalla. Koska totuushan on, että jokaisen ihmisen tarina on erilainen. Joten on hienoa, että voin ihmisen omasta tilanteesta riippuen tarjota konkreettisesti juuri sellaista apua, jota siinä hetkessä tarvitaan. Mitä taas tulee stressiin, modernien aikojemme vitsaukseen, olen opiskellut ja omallakin kohdalla soveltanut monenlaisia erilaisia tekniikoita ja menetelmiä, joilla voidaan parantaa omaa hyvinvointia ja lievittää sekä stressiä että siitä johtuvia vaivoja. Tällaisia tekniikoita ovat muun muassa kehon stressinpurkumenetelmät, ohjatut meditaatiot, mielenhallinta, hengitystekniikat, syvä rentoutus, regressioterapia sekä energiahoidot. Minusta on sanottu, että olen empaattinen, että minulla on hyvät ihmissuhdetaidot, että ymmärrän ihmisiä intuitiivisesti ja pystyn tarjoamaan toisinaan myös tärkeää vertaistukea. Minullakin on kokemusta haastavissa tilanteissa navigoinnista, uran vaihdoksista sekä oman hyvinvoinnin parantamisesta merkittävällä tavalla. Täytyy sanoa, että en pelkää vaikeita enkä uusia tilanteita. Ja tykkään oikeasti auttaa ihmisiä ratkomaan heidän elämänsä solmukohtia. Minusta on hienoa, että voin tukea ihmisiä tällaisissa muutosvaiheissa ja elämän risteyskohdissa. Jos sinusta tuntuu, että haluaisit työskennellä minun kanssani, minusta saat empaattisen, luovan mutta luotettavan, ennakkoluulottoman ja sinun asiaasi paneutuvan valmentajan, oli kyse sitten uravalmennuksesta, muutosvalmennuksesta tai hyvinvointivalmennuksesta. Minusta olisi kivaa työskennellä juuri sinun kanssasi. Kiitos kun jaksoit katsoa tämän videon loppuun asti.